Tuotetta löytyy värittömänä ja 3 sävyssä. Koska tuote on vesiohenteinen, se ei haise juuri miltään ja tää väri ei ihan vastaa sit lopputulosta, vaan se oikea sävy tulee esiin vasta kun tuote kuivuu, että sitä ei kannata pelästyä, että tää näyttää vähän erikoiselta. Tuote levitetään siveltimellä puun syyn suuntaisin vedoin, reiluhko kerros ja annetaan imeytyä puun sisään. Eli voidaan levittää toinen kerros tähän päälle. Se tehdään ihan samalla tavalla kuin ensimmäinenkin. Reiluhko kerros tuotetta pintaan ja levitetään tasaisin siveltimen vedon. Tuotetta on miellyttävä käyttää, se ei tuoksu oikein miltään. Työvälineet on helppo pestä ihan vedellä ja saippualla. Tuote on kuivuttua myrkytön, se on hyväksytty lasten leluihin ja sitä voidaan käyttää kaikenlaisilla kodin pinnoilla, myös keittiön työtasoissa, ruokapöydissä, huonekaluissa ja se soveltuu kaikille puulaaduilla.